Mä olin englannin tunnilla, kun mä sain soiton ja mä olin odottanut, että mä tiesin, että lähipäivin tulee tieto, että pääseekö vai ei. Oli tullut jostain tuntemattomasta numerosta, että siinä näkyy vaan numero. Sitten mä avaan mun sähköpostiin, sitten mä katsoin, että ei, että sieltä yleltä on tullut sähköposti. Sitten mä klikkaan sen, mä kerkeen lukee, että onneksi olkoon. Sitten viestissä mä vedän ihan siis niin kuin sekaisin, mä aloin vaan huutaa, sitten mä vaan juoksen pihalle hengittään happea. Sitten mun kaikki kaverit vaan jäi siihen tuijottaa lukemaan sen sähköpostin ja sitten mä vaan tulin sieltä täristen sieltä pihalta silleen, että apua, mitä tää tarkoittaa apua. Se oli ihan niin kuin semmoinen shokki. Mä tulin kotiin, sitten mä sanoin äidille, että mä sain roolin siitä ja se niin kuin repee liitoksista, niin kuin halkee onnesta. Sitten mä oon niin kuin, mitä, että kun eihän kukaan tiedä, että miten iso, mikä juttu tää on. Mut sit kun se on nyt tässä matkan varren selvinnyt, niin ei sitä voi kuvailla, miten hienoa se oli silloin, että sen roolin sai. Vilma oli kauhean semmonen niin kuin tyhjä taulu vähän mun mielestä. Ei ollut kauheasti nähnyt elämää. Aika semmonen tosi ylikiltti, tosi niin kuin semmonen mehenkinen. Et Vilma ei hirveästi ikinä ajatellut itseään. Itse asiassa kyllä edustaisi miessukupuolen parhaita puolia. Niin. Silloin sarjan alussa Jani oli hyvin herkkä ja sulonen siihen asti, kunnes oli häät, joissa hänet jätettiin heti alttarilta pääsyn jälkeen, jolloin kävi se niin kuin muutos, että se kääntyi niin kuin kovaksi ja kylmäksi. Anteeksi. Hauska, kun sä sanoit, koska musta tuntuu, että Vilma itse asiassa samassa kohdassa kävi niin kuin aika iso muutos. Mä muistan, niin. Kun katsojilta tuli paljon palautetta, että vanha Vilma takaisin, tämä uusi ruskeahiuksinen on ihan tyhjä. Mm. Mutta siis se, että niin kuin me ollaan Rosa ja Valtteri kasvettu 7-8 vuotta eteenpäin. Toivottavasti. Niin, että ehkä enemmän on kyllä tapahtunut näiden hahmojen elämässä niin kuin tämmöistä radikaalia kuin meillä, mutta on ne muuttunut tosi paljon. Ne on aikuisia. Kari ei väinakaan. Mä en oo päässyt pitkä aikaa mihinkään. Siellä on vaikka mitä hyviä bändejä. Me ollaan tänään just muisteltu kaikkia ihan sikahauskoja kohtauksia, mitä me ollaan tehty tässä matkan varrella. Mutta on niin paljon semmosia isoja juttuja, vaikka joku ruisrokki. Se oli tosi tosi makea reissu, kun mä en oo ikin käynyt silleen, enkä oo semmonen kuka kävis. Ja sit duunin kautta pääs sinne ja kaikki esiintymiset. Ja sit siis bändi. Niiden kanssa tehdyt kaikki reissut ja siellä oli niin kuin hyvä meininki, niin nyt tulee itku. Myyhän, anna tulla. Etu tulee kyllä tosi kova ikävä. Eli tässä on repoja lunta. Ite niin kuin tuun kaipaamaan ihan sitä perusarkeekin tavallaan. Se just aamulla studiolle, hengailu siellä illalla kotiin. Hmm. Sitä tulee ikävästä normaalia tekemistä vaan arkeen. Se oli siinä. Tai siis tässä asunnossa. No mä siis opiskelen kauppatieteitä tässä niin kuin näyttelemisen ohella. Ja mä oon nyt jo 2 kesää ollut Helsingissä sitten oman alan niin kuin kesätöissä ja nyt mä menen sitten taas kesätöihin. Sitten syksyllä vähän niin kuin erilaista. Mulla on ollut aina unelmana lähteä maailman ympäri kiertämään. Ja nyt sitten koulunkin kanssa on semmoinen tilanne, että nyt se on mahdollista. Ja mä sain mun miehen innostuun kanssa siitä, että lähdetään yhdessä. Niin aika tolleen makeit juttui nyt niin kuin heti pääsee Helsinkiin ja mä rakastan Helsinkiä kaupunkina ja makea duunia. Ja sit syksyllä kun koittaa, niin sit lähdetään lentoon. Radioshow jatkuu Telman kanssa Yle X:ssä sunnuntaisin. Sitä tuumme tekemään Ube Plus -päkkäreitä ja sit lisäksi sitten muita töitä, joista sit yksi juttu on semmonen aika kiva, mutta se selviää sitten ehkä lähempänä. Kerro. En tiedä, onko se julkista vielä. Mutta siis semmonen TV-juttu. Ihmiset, jotka on tätä meillä tehnyt tai meidän kanssa tätä elänyt, ootte te katsojat. Niin kiitos teille. On ollut tosi ihanaa, että on ollut niin laaja fanijoukko ja tosi ihania viestejä teiltä on saanut, niin kiitos niistä ja kiitos, että olette jaksanut seurata meidän matkaa. Ja nähdään toivottavasti jossain vielä.